tahtoo myrkkyä suone. Ei pääse irti, muut edä kuole. Odottaa tuota onnen tuoja, niin vasten mielistä suure oma. Dracula, kuolema suurema. Dracula, kuolema suurema. Dracula, suurema. Mies, joka hallitsee yhtä parta. Ei ole sielua, ei ole varjoa. Yhtä vain pyytää himon suuremaan. Dracula, kuolema suurema. Dracula, kuolema suurema. Dracula, kuolema suurema. Ystävät, jakso 14 on lähtenyt käyntiin juuri. Olemme täällä Seppo Lanttelan kanssa asiaohjelman ajankohtaisstudiossa käsittelemässä ajankohtaisia aiheita. Ja päällimmäisenä meillä on aina huolestuttavimmat asiat, joihin mennään kohta. Mutta alkuun haluan sanoa, että mediapäällikkönä meillä on tänään Painajaispena. Heippa vaan, kiva olla täällä taas. DJ-miehemme on matkalla Ouluun Kettomasan kanssa. Oliko se näin? Niillä on perjantaina eli huomenna, missä Kemissä vai missä, jossain on Kettomasa Kube ja vitu iso rotsi stadionikeikalla. Tsemppiareena. Ai Kemissä on stadioni? Mikä vittu se nyt? Onko se Kemissä vai missä? Jossain siellä pohjoisessa kuitenkin oli. Kempeleessä. Onko se Kempeleessä? Niin, vittu, niin joo. Aivan. Kuitenkin näitä jotain mitä on. Paskaa piriä sieltäkin saa luultavasti. Joo, huomenna stadionin keikalla, niin Low Steezy on siellä jo kärppänä mestoilla. Luultavasti jonkun kaverin luon. Joo, menemme ajankohtaiseen aiheeseen. Hetken kuluttua soitamme tähän alkuun vielä yhden kappaleen. Meidän täytyy hakea nuo päivän vieraat tuolta. Loistavaa ja ohjelmaa tuttuun tapaan tukee keppitappelijat eli dogbrothers.fi. Käykää tutustumassa lajiin ja sen hienouksiin. Onko vähän hiljaisa? Vielä kaupaa, mulla on siihen tiketti. Huolet voi mun puolesta, ettei biisin ajat flipettiin. Mut tapa mikki, mahdollisimmat kikit. Loppuversioihin vaikka vaan ne rapit fitit. Kolahta paikoille kuin magneetit. Sormet on taas meitä harvestis. Flamberan aamu palaks rappeita lohta. Kun kokkaan teen toiveestani totta. Haluin nostaa ainesosat miettimättä euroja. Ylähyllyt tuotteita messiin on penkomas. Musta muodostunut ruuista kertoja. Hyville tyypeille mä annan juusta neuvoja. Käytän mun skillsetti siihen missä
kyllästynyt aiheeseen. Musta napulua mä junan takas raiteille. Etsivä henkilö, passit auki läpiö. Räppärin tietämistä kuus kriivat, kun ne sidis läpilyö. Tarkoitus perä meillä jokaisella oma. Itte haluu räppää siksi, koska se on kivaa. Onneksi tunne hyvin tilpeä, jotka osaa tuottaa. Yhteistyö on se juttu, jolla voittaa. Ja sä kuulet tässä loppu huikantuman alkupalaksi. Aika dope sen itse uskallan sanoa. Tosi sijaan näistä umamia rakennan. Aperitiiviksi mä suosittelen sakea. Chattikysymys kärkeen. Milloin SRITNT3 julkaistaan? Jumäheri ystävät, jakso 14 on lähtenyt käyntiin. Jos olet täällä YouTuben puolella, niin painele sitä nappia sitten alhaalta. Tilausnappulaa tai missä se nyt onkaan. Ja samoin Spotifyssa ja Apple Podcastsissa. Ja tuttuun tapaan sinun mainoksesi tässä. Sinun mainoksesi tässä. Menemme tähän musiikkiaiheeseen osioon myöhemmin tässä lähetyksessä, mutta nyt menemme tuohon, missä, mitä aikaisemmin lupailin, näitä ajankohtaisia aiheita. Eli onko sulla asialistalla, tuotko jotakin tässä kohtaa? No enemmän tuo ohjelman teemaa sitten, että voidaan ehkä lähteä sitä kautta. Kerro sä ihmeessä nämä sun viimeisimmät, niin mä sitten nappaan siitä. Joo. Eli mä erehdyin katsomaan telkkaria tuossa 2-3 päivää sitten. Yleltä tuli tällainen turkistiloja, oliko se MOT tai joku vastaava. Joka tapauksessa siinä kerrottiin siitä, että lintuinfluenssa on nyt näillä turkistiloilla joka vitun paikassa. Nyt tutkijat sitten oli sitä mieltä, että, tai vielä pohjaksi se, että jos lintuinfluenssa tarttuu ihmiseen, mitä se harvoin tekee, niin kuolleisuus on noin 50%. Eli joka toinen mändää. Tutkija oli siinä sitten huolissaan, että jos tämä alkaisi tarttumaan ihmisiin, kuten käy semmoisessa keississä, jos influenssassa oleva tyyppi menee sinne turkistilalle ja se tarttuu siihen kettuun ja ketulla on se lintuinfluenssa, niin silloin nämä kaksi yhdistyy toisiinsa. Ja sitten on semmoinen uusi virus, joka tarttuu niin kuin influenssa, mutta tappaa niin kuin lintuinfluenssa. Eli puolet jengistä pyyhkiytyy vittuun siinä niin kuin saman tien. Uhuh. Ja tämä edelleen, tämä turkisala elättää semmoista rovaniemeläisen leikkipuistoyrittäjän kokosta. Kokosta, yrityksen kokosta väkeä, että mun mielestä tässä pitäisi nyt jossakin uutisissa kertoa, että satana tämmönen pandemia on tuossa ihan kynnyksellä. Influenssakausi on just lähtenyt käyntiin. Joo, ihan vitun jees. Eikä rokotetta. Mä oon hamstrannut kuivaruokaa jo ihan helvetisti. Niin aikaisemmin, koska olen militaristi hullu, mutta selvästi on niin taas ollut oikeassa. Survivalisti. Joo, nimenomaan. Stashat arsenaalia. Kyllä. No, on taas ollut kaukaa oikeassa. Voi vittu. Kyllä kai tästä pitää muutenkin alkaa ehkä vähän ruokatavaroita hamstraamaan, kun sitten mietitään poliittista kenttää nyt, kun valtion omaisuutta myydään 4 miljardilla, että saadaan tiet kondikseen. Ja nyt väläytellään erilaisia lakkoja ja yleislakon mahdollisuuskin voi olla ihan semmoinen konkreettinen. Niin silloin on hyvä olla kaapittajana safkaa, jos kaupat menee pariksi viikoksi kiinni. Mutta tämä nyt on tulevaisuutta, mutta ja nehän pitäisi nyt ensimmäiseksi polttaa ne satanat turkistilat aivan vittu matalaksi. Siis niinku, eihän tämmöistä riskiä voi ottaa, satana. Me kuollaan kaikki. Me kuollaan kaikki kohta. Ei kun puolet. Auttakaa!
Pystyykö soittamaan hätä 112? Soitapa saman tien. Pandemia on saatana Kauhavalla tulossa. Sun pitää Henri soittaa, mulla katsotaan. Sinä soitat, sinä oot meidän media vastaava, soitat sinne nyt. Kustannut mulle toisen puhelimen, niin voi soittaa joka lähetyksessä hätänumeroa. No, sitten kun kuolet kuolee, minä en aio kuolla, mutta kun te kuolette, ketä saa syyttää sitten? Mediapäällikkö Penaa ei soittanut hätäpuhelimeen. Mä luulen, että ne tietää siellä, kun se tuli telkkarista. Niin. No en minä ole nähnyt mitään satana toimenpidettä missä, että tuolla Kauhavalla olisi tulipaloja, että niinku... Mä en usko, että mitään tapahtuu niinku asialle. No, se jää nyt nähtäväksi, mutta joo, kyllähän toi turkistarhaus nyt tuntuu, että... Niin no, onko siitä nyt, en ole seurannut itse turkistarhauksen tilaa, että onko sitä nyt lopettamassa kukaan vai ei, mutta toihan nyt on yksi hyvä puheenvuoro sen lopettamisen puolesta taas. Toinen asialistalla, mikä nyt tässä ahistaa, on tämä saatanan lasten tappaminen siellä Israel-Palestiina-akselilla. Voi saatana, 4000 lasta on siellä nirhattu. Ukrainan sodassa oli kuollut 500 lasta ja siinä se on kestänyt jo ties kuinka monta vuotta, niin nämä on laittanut parissa kuukaudessa 4000 lasta siellä hengiltä. Siitäkin voisi soittaa johonkin satana 112, että jotakin tässä nyt pitäisi keksiä. Mulla on ollut, siis mä en ole hirveästi ehtinyt tuota Israel-hommaa perehtyä, mulla on ollut enemmän kirjoitushommaa, siis mikä sujuu hyvin, mutta se vie aika paljon huomioon. On ollut vähän tuo Israel on päässyt niin kuin lipsahtaa sormien välistä, koska se on kauempana kuin Ukraina, niin sit se ei varmaan kiinnosta niin paljon. No jos olet missä tahansa somessa tai missä, niin siellä on satana kuolleita lapsia, on no, kun en fiilit ole. Täynnä. No niin. Vahista vakavaa kyllä ollut. Joo, ei pysty edes rullaamaan sitä tavaraa niin helvetti, että niinku... En tiedä, Suomi oli äänestänyt vielä jossain tulitauko kysymyksessä, että pitäisikö sellainen hoitaa sinne tyhjää. Joo, abstainment oli tullut. Suomi äänesti tyhjää. Joo. Aha, osaatteko te yhtään arvella miksi? No kai se, tässä ollaan jotenkin... Jotakin kytkyjä on jonnekin ja en mä tiedä, onko, kai tässä ollaan jotenkin nyt, ketkä tässä nyt on kenenkäkin leirissä ja miten se homma menee, mutta ilmeisesti sen takia ei uskalleta edes 4000 lapsen tappamista tuomita. Että. Myöskin nopeana ajatelmana se, että siis joo, Hamas suoritti iskuja Israelissa, Hamas on terroristijärjestö ja ne on aika perseestä. Israelin valtion politiikka on myös perseestä. Nämä kaksi asiaa voi olla perseestä yhtä aikaa. Se, että ei tue Israelin valtion apartheid-politiikkaa, ei tarkoita, että pitäisi tukea Hamasia. Ne on molemmat ihan vitu anuksesta. Tässä on lähinnä se, että siviilithän siellä kärsii. Viattomat siviilit ja se on eniten perseestä koko yhteydessä. Niin, ei kyllä niin kuin... Jos toinen tappaa lapsia, niin en mä tiedä oikeuttaako se sitä toista tappaa lapsia. Ei mun mielestä missään tapauksessa, vaan juuri toinen näin. Teki väärin. Se ei tarkoita, että sinä voit tehdä sen moninkertaisesti just väärin. Että... Ei helvetti. Tästä näkee vaan paljon sellaista polarisoitunutta kommentointia. Vähän niin kuin Ukrainankin sodasta, että kun Venäjän sotarikoksia kritisoi, niin sitten siellä on ihmiset niin kuin heittänyt sitä. Niin, mutta jenkit sitä, niin no, ne voi olla molemmat myös yhtä aikaa perseestä. Missä on Martti Ahtisaari? Niin. Kuollu. Rest in peace. Rest in peace. Heti kun Martti kuoli, niin perkele. Homma ryöpsä. Missä on Martti Ahtisaaren poika? Marko. En tiedä. Siviilipalvelusmies. Nyt satana sinne ehkä pitää Markon soittaa. Ehkä Markon pitäisi soittaa nyt johonkin. Sinne pitää soittaa johon. Ja lähettää se siihen rajalle nyt. Pelipoikki. Voita väliin. Sen verran mä oon onnistunut muuta tekemään, niin mä katsoin sen Areenasta, että tämä on totuuteni kolmeosainen dokumenttisarja, missä puhuttiin, oli vähän tätä toisin ajattelijaskenejä siis covidista ja siinä oli, ketä siinä nyt oli, siinä oli se. Joo, sairasteen chatissa mainosti samaa dokkaria. Se oli joo. Korkealleen tosta kama on ollut. On ollut kans silleen
Että siinä tämä lääkärikin kävi sitten ihan siellä pääkallon paikalla tenttaamassa, mutta niin, vähän vaikea, siis se, ainahan dokumentissa on tietty sävy, ja siis kyllähän siinä nyt tuntui, että vaihtoehtoiset hoitomuodot tuntui kiinnostavan niin kuin enemmän kuin sit perinteinen lääketiede, joiden ei pitäisi sulkea toisiaan pois. Ayurveda. Mikä? Voin pitää Ayurvedan lähetys, jos annetaan Ayurvedan hoitoja. Eli näitä luonnon tietoja. Hei, kuules nyt te, intialaista. Kaikki meditoinnit sun muut, niin mitäs Fit by Julma, Henri? No tässä just olin tulossa siihen. Asiaa, no niin. Olen hakemassa Itämaalta vaikutteita ja pidetään Ayurvedan jakso. Meidän täytyy vähän seiniä laittaa muoveihin ja lattia, siinä on kuule roisketta siinä hommassa, öljyä ja en mä tiedä pitikö joku keppikin tunkee. En tiedä, en ole vielä niin. Mitä sä oot nyt myymässä? Ei, mutta terveys edellä. Mutta otetaanpa nyt nuo vieraat tuolta pikku hetki. Joo, eli meillä on otsikon mukaisesti jakso, missä nyt on siis koulun valta, yliopiston valtaajia tuloillaan. Ja sitten päästään oikeasti kysymään, että eihän näitä puheenvuoroja ole tullut niin paljon, siis lyhyitä uutisklippejä lukuun ottamatta. Että tervetuloa tänne peremmälle, koitetaan tähän mahtua. Mitä sinne sohvalle vaikka enimmäkseen? Joo, mä vaikka hyppään hetkeksi teken täältä. Niin jotenkin mahtua sinne. Ja sitten tämä mikrofoni on, että se kannattaa puheenvuoro ajaksi, se kannattaa muistaa, missä se on, että se voi ottaa siis ihan käteen. Joo. Eli meillä on nyt vielä toiseksi tämmöinen puutteinen äänitekniikka, mutta sinun mainoksesi tässä, niin sitten saadaan mikrofoneja, kun me saadaan mainoksia. Joo, käykää siihen, olet sä jäänyt tästä. Mä voin ottaa tämmöisen alustavan tatsin, mutta sähän olit enemmän tässä perehtynyt tähän kentän tietoon. Kuunteleks sä mitään sen? Häh? Niin. Aivan. Eli tapetilla on olleet tässä nämä hallituksen leikkaukset, jotka on kohdistunut erilaisiin tukiin ja sosiaali- ja terveysalaan ja melkein kaikkeen mahdollisia myös koulutukseen. Ja sitten on puhuttanut myös tämä erilaiset rasismikohut, jotka myös vaikuttaa varmaan tähän koulutuskenttään ja vaihto-opiskelijoiden elämään. Mutta nyt meillä on vieraana täällä näihin valtauksiin osallistuneita opiskelijoita. Mä haluatteko te esitellä ensin itsemme? Haluatteko? Joo, mä oon Kerttu Laisalan opistosta. Mä oon Onneli, mä oon myös Laisalan opistosta. Ja mä oon Otso, mä oon Tampereen yliopistosta, mä oon siellä pääkampuksen valtaukselle. Siellä säätänyt sitten. Tervetuloa! Kiitos. Mites niin, te olette ilmeisesti osallistunut näihin valtauksiin. Oliko sillä Laajasalo-opistolla oli valtaus vai onko tämä ollut tuossa Helsingin yliopistolla vai? Me järjestettiin Laajasalon opistoon oma. Okei. Ja se oli kansanopistoista niin kuin eka. Aivan. Joo. Ja teillä oli siellä Tampereen yliopistolla. Onko joo. Vieläkin? Ei ole enää. Et meillä oli Tampereen yliopistolla oli siellä pääkampuksella oma, sitten tuolla Hervannan kampuksella oli oma ja TAMKilla oli vielä oma. Että koko niin kuin Tampereen korkeakouluyhteisö oli vallattu käytännössä siinä hetken aikaa. Aivan. No mikä teidät sai lähtemään tähän asiaan? Mistä tämä lähti liikenteeseen tämä homma? No Helsingin yliopisto vallattiin ensimmäisenä, että siitä se... Joo. Siihen oli ainakin sitten, me liityttiin siihen, oliko se viikko myöhemmin, niin siinä oli aika helppo jotenkin sujahtaa mukaan. Siellä oli aika selkeät ohjeet heidän somessa ja tälle, että miten valataan koulu. Ja näin, niin siinä jotenkin momentumissa me lähdettiin siihen mukaan. Joo, mulla oli oikeastaan sama, että mä olin siinä vaiheessa joku, luin, että Helsingin yliopisto vallattiin justiinsa, kun näitä budjettiesityksiä tehtiin, niin ja näytti ihan paskalta opiskelijoiden osalta. Niin totesin, että mä lähden vaikka itse valtaamaan, mutta sitten mä kyselin vähän se eri WhatsApp-ryhmissä, että onko tää jotain valtausmeininkiä menossa, niin nopeasti listittiin sitten siinä ja seuraavana maanantaina olinkin sitten jo yliopistolle ja ripusti taas riippumattoa sinne portaiden alle. Okei, onko te mitä puheenvuoroa te halusitte antaa tää valtaamisen
Tosi laaja kysymys. Tiedän, mutta siis... on meillä aikaa. Siis mä niin. vaan lähetään vielä, koska kyllä mä uskon, että Julma Henri ja ystävät kyllä on sympatisoi tätä, koska mikään ei ole niin arvokasta. Tai ehkä vois sillä lailla muotoilla tätä kysymystä, että minkälaisia vaatimuksia teillä oli tässä näissä valtauksissa sitten? Minkälaisia, siellä oli varmasti kaikenlaisia, mutta minkälaisia vaatimuksia teillä oli? No siis ensimmäinen ajatus on mulla, että mä valtaan koulu ja sitten hallitus kaatuu, mutta se nyt aika nopeasti osoittautuu silleen epärealistiseksi. Mut no oikeastaan ei ollut semmoista tarkkaa päämäärää varsinkaan alussa, että et kyllä se niinku halusin vaan tuoda oman mielen esiin ja lieventää sitä omaa pahaa oloa näihin leikkauksiin ja miten laajasti se justiinsa vaikka kansainvälisiin opiskelijoihin ja kansanopistoihin, mitä nyt jälkeen on lukenut, niin vaikuttaa, niin kyllä se oli oikeastaan ihan itsekkäät sinänsä sille heti alkuun, mutta jälkikäteen se on sitten tarkentunut, että mitä sitten oikeasti sillä voisi jopa saavuttaa. Niin, ja mulla oli ainakin semmoinen olo, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin ottaa kantaa, ja toi valtauksen järjestäminen, okei, järjestäminen ei ole helppo, mutta valtaus itsessään on ihan tosi helppo tapa ottaa kantaa. Jep. Ja ne viralliset, oli aika lailla ne viralliset vaatimukset kaikilla valtauksilla muistaakseni aika lailla samat, että vaadittiin hallitus perääntymään leikkauksista opiskelijoita ja sosiaaliturvaa kohtaan, sitten vaadittiin oppilaitoksia ottaa kantaa asiaan, sitten vaadittiin rasistisen politiikan niin kuin lopettamista ja sitten me vaadittiin vielä ton lisäksi niin kuin perääntymistä vapaan sivistystyön sektorille niin kuin koskevista leikkauksista, koska se on vielä eri asia, niin kuin VS yliopistot. Paljon vaatimuksia. Jep. Okei. Okay. No, minkä on tämä vastaanotto tai onko mitään käynyt vai menikö se sitten? Se oli siinä vai onko tässä tapahtunut jotain jatkoseurauksia tai mitään? Koette sitten saaneet ne asialle edistystä siitä? Sille yliopistothan on saanut valtavaa medianäkyvyyttä, kansanopistot ei mitään. Mm. Et meillä on varmaan tosi eri kokemus tästä. Mutta ylipäätään tuo koko valtausaalto oli niin iso, että se aiheutti ihan sikana siis niinku keskustelua ylipäätään. Ja mä luulen, että tosi monelle, joita ne leikkaukset koskee, niin tuli sellainen olo, että on joku tila, missä vaikuttaa. Ja on joku niinku foorumi, jonka kautta ottaa kantaa, ja on yhteisö, ja on lupa. Ja sitten se aiheutti, tai ainakin mulle se tuntui tosi tärkeältä nähdä se muutos siinä kulttuurissa, että lisääntyi se kulttuuri, miten kyseenalaistetaan päättäjiä ja niin kuin sit, vaikka yliopistojen kohdalla, miten kyseenalaistetaan instituutioita, niin se tuntui niin tosi tärkeältä muutokselta. Okei, että miten sitten, jos laajennetaan niin yes. yliopistosta siis vielä laajemmalle, miltä te näette nyt sitten nuorina opiskelijoina niin kuin yhteiskunnan tilan, mihin yhteiskunta nyt siis on menossa? No siis, no opiskelijana tälleen just työntekijöiden oikeuksien heikennykset, niin, tai silleen, kun me valmistutaan tästä joskus ehkä työelämää, ja siis kun sekä opiskelijoiden että työntekijöiden, että sitten no monien huono-osaisten ryhmien oikeuksia heikennetään, niin ei tämä nyt ihan ei voi kauhean positiivisin mielin lähteä. Ja vielä kun ilmastoasiat jätetään huomioimatta, ja siis tuntuu, että joku paskoo muroihin niin kuin aika niin kuin isoa kädellä. Niin, se kai niin, tosissaan. Kyllähän me ollaan sivuttu jo monessa ohjelmassa aina tätä nykymeininkiä, tai thatcheriläistä ja reaganilaista näyttäisi olevan. Niin, totta, miten se sitten, silleen puhutaan ihan arjesta, että miten sitten opiskelija, niin, että miten tämä, totta kai rahaa vähemmän, mutta onko se siis tämä arjen vaikutukset, että kuinka reaalisesti nyt opiskelija pystyy tavallaan omivoimin opiskella, vai onko sitten tehty jo mahdotonta vai? Hei, tässä kohtaa mä lisäisin vielä, että ilmeisesti niin kuin näitä leikkauksia, ilmeisesti asumistuesta leikataanko opintorahasta? Opintorahan sitä lainaosaa kasvatetaan. Okei. Ja oliko siinä se indeksi? Indeksijäädytys. Eli opintoraha ei nouse samalla kuin asumisen kustannukset ja elämisen kustannukset nousee. Niin siis onhan sen, sitä ei sanota leikkaukseksi hallituksen niin kuin
vaan sitä sanotaan indeksijäädytykseksi, mutta ihan efektiivisesti mut se on sama juttu. Jep. Ja sitten vielä esimerkiksi nyt kansanopiston näkökulmasta, niin sitten vapaan sivistystyön niin kun sektorille niin kun sitä valtionrahoitusta leikataan, jolloin me niin kun kansanopistojen noi opintomaksut nousee. Me maksetaan niin kun jo anyway koulusta. 4 000 vuodessa about. Niin ne nousis vielä siitä. Okei. Eikö ollut arvioiden mukaan, voi olla, että jopa 100 kansanopistoa joutuisi sulkemaan ovensa niin kuin näiden... Riippuu kansanopiston koosta. Niin. Pienimmät. Indeksijäädytyksestä kanssa tämmöinen näkökulma. Esimerkiksi Hekalla nousee, mulla nousee vuokra 70 ensi vuonna suurin piirtein. Ja nyt tämä tuet ei sitten ihmisillä nouse sitä mukaan, eli ihan suoraa leikkausta. Niin se on varmaan 10% nousuun about. Joo, jotain sellaista. Se riippuu, itselle ei ole edes korkein mahdollinen prossa. Ja riippuu asuinalueesta, itse kun asuin tuolla lähiössä, niin se ei välttämättä ollut. Mutta joka tapauksessa niin varmaan pääkaupunkiseudulla asuva opiskelija, niin no satoja, niin saa vähemmän tukea, satoja euroja. Joo. Vähintään 100 euroa, niin kuin just nimenomaan kun Helsingissä esimerkiksi asumislisät heikkenee. Niin. Joo, 100. Joo, siis tässähän nyt on sit selkeästi sekin, että tuossa tulee opiskelusta itsessään tulee myös luokkakysymys. Kyllä, ihan niin, nimenomaan. Että se, ne, joilla jo valmiiksi on varaa, ne pystyy tekemään sen, mutta se ei ehkä Suomen idea koskaan mun mielestä ollut. Eikö eräs puolue ajakin semmoista asiaa tai ajanut semmoista asiaa? En nyt lähde leimoamaan ketään puoluetta mistään suunnasta, mutta että olisi niin kuin tämmöiset lukukausimaksut. Ja heillä on rahaa, niin sitten pääsee vähän niin Amerikan tyyliin. No, tässähän tullaan siihen, että meidän koulu maksaa, mutta me saadaan täysin saman verran rahaa kuin korkeakoulussa opiskeleva. Ja meillähän on suunniteltu niin, että sä lainalla maksat koulun, joka on sitten taas korkeakouluopiskelijalla sen, millä eletään. Jep. Eli kun me ollaan maksettu siitä opintolainasta meidän koulu, niin me ollaan edelleen siinä tilanteessa, että meidän pitäisi niin kuin elää. Niin, silleen hyvin intensiivisen ja aikaa vievän koulun ohella käydä töissä sen verran, että pystytään elämään, mutta kuitenkin panostaa siihen kouluun. Joo. Jep. Ne tunnit niin. Ei vaan tahdo riittää. Ei. Eikä kenenkään jaksaminen. Jep. Niin. Joo, ja luulisin, että tämä niinku asia kehittyy tässä niinku sukupolvi kerrallaan parempaan suuntaan, että ei sillä lailla niinku, että heikentyy. Jos ajatellaan, että juuri kun ei meillä enää mitään asia kehittyy. Niin raskas teollisuus täällä on. Me tarvitaan niin kuin henkistä pääomaa, sillä Suomi pärjää. Niin jotenkin, ettei niitä sorvaajia loputtomiin tarvii. Et nyt me tarvittaisiin nimenomaan osaajia, mutta nyt se tehdään näköjään jonkin verran vaikeaksi. Itse opiskelin kaksoistutkinnolla silloin, kun tuon ammattitutkintoni suoritin. Ja varmasti jos olisi tehnyt täyspäiväistä töitä siinä samalla, niin ei olisi niin hyvät paperit kuin mitä sitten sieltä sain. Se vaikuttaa kyllä suoraan siihen ehdottomasti. Mä en tehnyt opiskeluaikana töitä Oulussa, koska siellä ei ollut töitä. Ei. Nuorisotyöttömyys on iso ja sukulaiselle menee työt, jos on. Terveisiä sinne. Oulu, paskakaupunki. Myöskin väliin asumistuesta vielä tämän sinänsä sivua. Pitää muistaa se, että täysipäiväaikaisesti työssä käyvät ihmiset saa helvetisti myös asumistukea. Mulla on duunikavereita, jotka on siis ihan koko päivä töissä ja saavat asumistukea, koska ovat esim. Yksinhuoltajia tälleen näin. Eli ei koske edes pelkästään opiskelijoita. Jep. Tai sitten jotain tämmöistä mun asiakaskuntaa, jotka tietyt poliitikot varmaan haluaisi vaan ajaa jollain kuorma-autolla johonkin kuoppaa ja räjäyttää tai jotain tällaista. Niin ja siis tosi monella on tai osariduunia, mikä ei riitä vuokranmaksuun ja ruokaan sitten kuukaudessa. Jos sulla on joku 15-tuntinen soppari ja kallis kämppä, niin se asumistuki on tosi tärkeä siinä. Kyllä, ja siihen suuntaan ollaan paljon menossa, että on nolla soppari ja kaikkea tällaista ja tehdään pätkää ja näin. Eli niin, mulla on yhtälö. Niin, no siksi nämä ammattiyhdistykset nyt tuntuu olevan jonkin verran käärmeissään, että jonkinnäköistä lakkopuheita on ilmoilla ollut. Niin, okei, onko teillä nyt sitten teidän elämä siis ihan nyt arkena, eihän se vielä ole ehtinyt varmaan, ei. Mä oon vaan jotenkin huomannut mun kuplassa, että jengi on alkanut ostaa ulkomaalta tuotua röökiä paljon enemmän kuin suomalaisia. Niin alkaako se näkyä, niin kuin, näkyykö se arjessa jo tämä niin kuin, nyt tilanne? Mä en polta, niin ei sinänsä. Ei sinänsä. Mutta joo. Syömistä.
Että vähän tämmösiäkin asioita, että niinku, että Myllypuron leipäjonohan on nyt kasvanut ja sitten määrä siis kolmesta jaosta on tiputettu kahteen ja sieltä käännytetään ihmisiä tyhjin käsin pois. Et siis jotenkin kyllä se tuo arjessa tuntuu näkyvän aika kovasti tuo tuleva kuristuminen. Tuossa just töissä puhuttiin, siis on matalan kynnyksen päivätoiminnassa hommissa, niin tuota, siellä just oli puhetta siitä, että on jengi käännetty leipäjonosta pois. Ja tarve kasvaa jatkuvasti. Niin ja otetaan huomioon, että hyvinvointiyhteiskunnan yksi palikkahan oli tämmöiset vapaaehtoiset aatteelliset toimijat. Eli jos leipäjonoa nyt ei enää saada leipää, niin sitten valtio on purettu ja hyvinvointirakennetta purettu sillä verukkeella, että saataisiin nämä järjestöt astumaan esiin, mutta nyt niilläkään ei ole resursseja. Että on mielenkiintoisia aikoja eletään. Opetusalan ammattijärjestö OAJ oli myös huolissaan siitä, että maahanmuuttajien tähän kotouttamiseen ja tähän mukaanottamiseen sitä myös leikataan, että siihen pitäisi saada enemmän varoja, jotta tämä saataisiin tämä homma toimimaan. Niin mä en jotenkin ymmärrä sitä, että miten se sitten tapahtuu, jos ei siihen rahaa laiteta. Että hankalaa yhtälöä kyllä. No, persujen suosiohan perustuu siihen, että maahanmuuttajan voi huonosti ja oireilee sitten sen takia. Niin se tähän ihan suora yhteys persujen tulevan kannatuksen turvaamiseksi. Et, niin kuin mun mielestä se ei ole mitenkään ihan hirveän mystistä. Tai, niin. Tai niin. Niin, kuinka tuulesta temmattu tämä on, mutta ainakin siihen se tuntuu niin, ajan. Toi on ainoa looginen juttu siinä. Tai sitten, että se on vaan semmoinen tunnepohjainen poliittinen aate, että kaikki ulkomaalaiset pois. Ja siinä ei ajatella mitään muuta. Niin, vaikka ei, omatkin tuetkin lähtee ja kaikki, niin ihan sama. Ja työperäinen maahanmuutto, eikö nyt niin tämäkin vielä, että jos jää työttömäksi, niin 3 kuukautta aikaa löytää uusi työ tai maasta ulos, niin ei tänne kyllä hirveästi osaajia myöskään ulkomaalta saada tällä meiningillä. Jep. Ja tuossahan on silleen, jos sä oot korkeakoulussa opiskelemassa Suomessa, jos sä oot ulkomainen opiskelemassa korkeakoulussa Suomessa, ja sä valmistut, niin sulla on 3 kuukautta aikaa löytää se juuri duuni. Tämä. Ja sitten sit lähetetään sen Suomessa annetun koulutuksen kanssa vittuun täällä. Joo. Niin onko se niin kun edelleen, kavennetaan meidän osaajapuulia, niin taas saadaan hyvinvointivaltion nousuun. Niin on, joo, ja sitten kyllähän tämä osaaminen ja tämän instanssin sulki, missä oli pelkästään niin kuin tiedepohjaisia neuvoja ja ministereille ja kansanedustajille, ja ne sulki sen näin tarpeettomana. Eihän me nyt tiedepohjaisia asioita mihinkään tarvita. Niin, niin kuin nyt aletaan miettimään, että varmasti kuitenkin tuolla teidän piireissä paljon pohditaan tilalta, miltä tuo tulevaisuus nyt sitten näyttää, siis silleen, että mitä tässä konkreettisesti tulee nyt sitten tapahtumaan, jos tämä sama niin kuin sama tila jatkuu? No varmaan epäluottamus kasvaa hallitusta kohtaan. Se on tietysti hyvä tässä kohtaa, mutta eihän se käytännössä vielä auta. Että kyllä mä huomaan sen, että ihmiset alkaa olemaan meidän piireissä silleen paljon varovaisempia just rahan käytön suhteen. Että yrittää turvata sen, minkä voi nyt, koska tulevaisuus näyttää aika paskalta. Juuri tätä mä tarkoitan, että se alkaa näkymään jo nyt, vaikka vielä mitään ei ole konkreettista. Jep, todellakin. Siis tosi isosti itsekin silleen, mä oon aika paskat housussa jo nyt, vaikka se ei vielä konkreettisesti vaikuta. Ei, ja sitten kun siihen tulee vielä silleen, kuvitellaan, että se saa jatkua vuosia. Eli jengi aina kuukauden pari voi jotenkin räpeltää, mutta sitten kun siihen koko ajan kerääntyy ja kaikilla. Jep. Ei ole enää ketään tyyliä, keneltä lainata, kun ei silläkään ole. Se on aika pelottavaa, että sitten jotkut puhuu siitä, että se on tosi hienoa, että ainakin sen pitää olla valtauksien saatu aikaan, niin käännetty ehkä tulevissa vaaleissa äänestävien ihmisten mieliä niin kuin poispäin persuista. Mutta se, että tässä on kuitenkin vuosia ennen seuraavia vaaleja, ja ne leikkaukset tulee vaikuttaa ihmisiin, niin se on tosi pelottavaa. On, nyt tähän just katoin käppyrää, niin demareiden kannatus on nyt on taas noussut. Eikä oikein. No, varmasti osa ihmisistä katsoi, että mitäs mä nyt menin äänestämään. Ja niin. Et kyllä se varmasti se jonkinnäköinen muutos tässä kai on, mutta on ollut aika monen kuuri, kun mietitään, että tässä on covidit ja sodat ollut Ukrainassa ja nyt on tämä. Niin mä, niin kuin, en tiedä, uskalla aina noita uutisia siis katsoakaan.
Pandemiahan se on tulossa seuraavana putkesäädellä, niin tätä turkisparvoja poltetaan perkele. Se on niin väli. Pandemia nyt tähän väliin. Ja se ei vielä tästä nyt puuttuisi, että ei tässä muutenkaan uskalla lähteä opiskelemaan, tai no, itse nyt on opiskelemassa, mutta esimerkiksi vanhat kollegat Aspaduuneista, niin, jotka on pitkään pantannut, että pääsee joskus aikuiskoulutustuella opiskelemaan, niin ei, se on oikeastaan heille ainoa vaihtoehto. Ja se nyt ollaan viemässä kokonaan pois. Lisäksi vaikuttaa huomattavasti siihen, että mitä sä voit ylipäänsä lähteä opiskelemaan. Että jos sä saat kauhean velkataakan, varsinkin näillä nykyisillä korkotasoilla, niin jos sä oot huonommin, vähän niin kuin rahallisesti heikommista lähtökohdista, niin et sä voi valita niin kuin mitä tahansa. Niin kuin luokkaeroja tää tulee kasvattaa. Jep. Se tekee myös alan vaihtamisesta ihan todella vaikeeta. Jep. Se aikuiskoulutustuen lakkauttaminen, että esimerkiksi meidän koulussa on tosi paljon varmasti ihmisiä, jotka on käyttänyt jo opintotukikuukaudet loppuun kyllä. Ja opiskelee aikuiskoulutustuella. Niin se on siis ihan kauheeta. Helsingissä on niin kallista asua, on nämä asumisen hinnat sun muut, että sellaiset henkilöt, jotka käy töissäkin, niin on aika tiukoilla sen kanssa, että ei tarvitse olla opiskelija, jotta saat yli puolet siitä, mitä työssä käyvä, niin voi kyllä jotenkin miettiä, että varmaan tosi tiukoilla. Onko se sitten sitä vanhempien tuesta hyvin pitkälti kiinni, että saadaan jotakin ruokaa jääkaappiin, vai mistä sitä sitten saa sitä rahaa? Se on siitä. Niin. Ja se on vanhempien lainasta. Niin, laina, vanhempien tuki ja töissä käynti, mutta sitten jos sä oot just maksullisessa koulussa ja se laite menee jo siihen, joo. Sit sä ratkot sen jotenkin. Ja sit se, että eihän noita siis tukia ole mitenkään suhteutettu niin kuin Helsingissä asuville. Et se, että asumistuki on joku satasen kalliimpi tai suurempi, niin se ei, niin kuin, se ei riitä. Se on niin kuin, ne pitäisi olla paljon paremmin suhteutettu siihen, että ne ei voi olla niin kuin, mun mielestä opintotuki ei voi olla sama Helsingissä ja jossain tuolla, missä on silleen vuokrat. Ymmärrän täytyy siihen yleiseen hintatasoon suhteen. Niin tässä ollaan kohta siinä tilanteessa, että Helsingissä ei ole kaupoissa enää työntekijöitä, ei ole enää terveyskeskuksissa työntekijöitä, koska heillä ei ole varaa asua täällä. Jep. Siihen mennään. Jep. Ja sitten kaikki julkisten hinnat. Ja et esimerkiksi me ei kansanopisto-opiskelijoina niin saada... Vielä niin vielä herraa tähän, kun siis voi. Nyt. Monet leikkaukset, jotka kohdistuu yksittäisiin huono-osaisiin ihmisryhmiin, niin se on... Sitä päällekkäisyyksiä ei ole mietitty, tai tuntuu, että ei ole mietitty ollenkaan. Joo, sitä ei otettu ollenkaan huomioon, että ne on ne kaikki leikkaukset kohdistuu vaan niin kuin tiettyihin ihmisiin. Ja ei sitten, vaan. Mutta... Niin, no ei vaan, mutta siis silleen, että monet... Näin. Mm. Ja sitten on nämä verokevennykset, jotka sitten kohdistuu ihan toisille. Tämä polarisoi tosi paljon. No, joo. Ja sitten esimerkiksi kansanopisto-opiskelijana, niin me ei saada HSL:n noita opiskelija-alennuksia. Niin se on melkeinpä, en nyt kannusta mihinkään sinänsä, mutta se on melkeinpä... pummilla kannattaa mennä. Niin, pummilla siis kannattaa mennä, vaikka saisi kerran kuussa sakot, niin se on melkein kannattavampaa. Niin se on aika ristiriidassa. Oliko nyt näin, että ratkaisuehdotus yksi, mikä oli tullut, on se, että tekoripsistä ja partavedestä pitäisi joo, varmaankin. Oliko näin? Ja tekokynä. Niin ja kaikki nämä. Ja viinaa. Myöskin, jos haluaa terapiaa, niin lomamatkarahastosta. Ottakaa pois, mä kerroin mun asiakkaille tuolla. Tuolla kanssa, että ette vaan mene lomamatkalle, niin sitten pääsee. Täällä on simppeleitä ratkaisuja, niin miksi ei vaan lähdetä toteuttamaan? Mä voin sanoa partavesimiehenä, että siitä ei kyllä säästetä senttiäkään. Tai voidaan säästää, mutta jos mietitään, että partavesi on semmoinen suihkautuspuu. Se maksaa brändistä riippuen, tosi hyvä on ehkä 70 Stockmannin entiksestä. Mutta se kestää monta kuukautta. Jos sitä jyvittää kuukausille, sitä, niin onko se sitten niin kuin vaikka 10 kuussa, mitä siitä voisi säästää mies? Tämä ei toimi, tämä laskutoiminta. Niin, mutta eikö jonkun mukaan yli 10, niin sillähän saa monen viikon safkat. Myöskin. Niin, jep, kyllä. Itellä on partavedet ilmaisia ja mulla jätti kämpis partavedet sinne, niin vittu, mulla on vuosiksi partavesi. Mikä partavesi on sulla? Nyt on Calvin Klein One. Vanha klassikko. Se on hyvä. Se on hyvä. Hieno. Kyllä.
Ja vinkkinä kaikille, niin ainakin Tampereen Sokokseen tuli itsepalvelukassat, että sieltä saa halvalla sitten partavesi. Joo. Lihapullat menee tuosta noin ja partavesi. Joo, ymmärrän. Niin, mutta siitähän tuli sitten itsepalvelukassolla siis kuulemma sieltä varastetaan enemmän kuin tämä. Joo. Se oli hirveä oivallista. Ei sieltä mitään varastetta. Kauhea oivallista. Emme positiivinen kehitys. Mitään tällaista tietenkään. Ei sieltä mitään varastetta. Tämä oli tämmöistä hassuttelua. Jumalainen ystävät, sinun mainoksesi mutta tässä. Hei, mennäänkö tulevaisuuteen päin, niin sanotaan, että te olette valmistumassa jossakin vaiheessa. Mulla yksi tuttu on käynyt sen Laajasalo-opiston. Hän oli tämmönen kuvaaja-ihminen ja meni käymään sen koulun. Nyt se on töissä päivät pitkät jossakin videoleffa-tv-tuotannoissa. Eli ilmeisesti te olette työelämään päin ehkä putkahtamassa jossakin vaiheessa. Niin. Ehkäpä, tai niin. Toivottavasti. Mä en tiedä, onko sun ystävä käynyt ehkä medialinjan? Jonkun tällaisen, näin, joo. Joo. Sehän on, niihin hommiin on aika moni menee suoraan sieltä koulusta. Me opiskellaan näyttelijän taidetta. Aivan. On tarkoitus ja suunta vielä korkeakouluun. Niin. Senkin kannalta pelottaa tulevanakin opiskelijana. Ja sitten vielä kaikki mitä hallitus aikoo freelancereille tehdä. Mm. Niin. Niin tai vaikka se, onko se nyt, mikä ihme sen yhden, just mä tarkistin tämän nimen, se työttömyys, ansiosidonnainen. Joo, ansiosidonnainen ja nämä vaikuttaa aika paljon silleen meidänkin tulevaisuuteen. Luultavasti tehdään freelancerina töitä. Niin, siellähän on moni asfalttimies aika kypsänä saatana, kun ansiosidonnaista leikataan. Että jep. Kun kesällä väännetään sitä tietä ja sitten... Mistä ei ole leikattu? En mennä tiedä, mutta kyllä varmaan persuja ei kovin moni asfalttikukko enää äänestää jatkossa. Mutta joo, se on kyllä hankala tilanne toi. Mä mietin sitä, kun sä sanoit, että oliko se ulkomailta tulleet opiskelijat valmistumisen jälkeen 3 kuukautta, niin vakituinen duuni pitää saada. Onko se niin? Vai kun mietin, että jos... Pitää saada duunia, jos saat 3 kuukauden työtä jakso, niin sitten... Mutta riittääkö niin kun joku pätkätyö, kun sun mietit, on ihan mitenkään realistinen, jos sillä meinataan jotain koko aika duunia? Onko siinä joku tulotaso sitten? Et esimerkiksi jos tekisit vaikka jotain Volt-hommia, niin sitten sun pitää... tehdä sitä. Mun mielestä siinä on joku tulotaso, mikä pitää saavuttaa. Joku raja-juttu. Joo, kyllä. Joo, vai sellaista. Niin Saanko mä sulta kysyä vielä, että mihin alalle sä, jos haluat kertoa? Joo, siis muahan on silleen siunattu asema, että pääsen melko varmaan töihin. Mä opiskelen koodariksi tällä hetkellä. No niin. Mutta sekin on silleen, mä haluaisin ehkä opiskella jotakin itselle mielekkäämpää, mutta mulla on nyt jo... Mulla oli vanhat opinnot, joita mä en saanut loppuun asti. Mulla on niistä opintolainoja, joita mä makselen takaisin. Joo. Niin en mä uskalla lähteä opiskelemaan semmoista mielekkäämpää juttua, jotakin filosofiaa tai jotain muuta, mikä itseä kiinnostaisi. Koska mua pelottaa se, että sitten mä joutuisin tekemään taas paskaduunia ja en pystyisi maksamaan lainoja takaisin ja se olisi velkavankeuden seuraavaksi. Kukas filosofi se oli, joka asuu alasti siellä tynnyrissä? En muista, mutta tiedän tapauksen. Oletas nyt. Sokratesta, mutta se oli se oli siellä ja se väitti, että kaikki on turhaa, että mä oon täällä alasti tynnyrisessä. Se oli sama, joka oli kysynyt ihmisen määritelmää. Sanottiin, että se on niin kuin joku, mikä karvat on joku tiedätkö, eläin tai näin, niin se kyni kanalta noin hyöyhedet pois ja toiset sinne ja sanoi, että tää on ihminen. Joku tällainen juttu se oli. Persoon selkeästi. Joo. Siinä tavoitteet. Onko sitten jotain siis sellaista, mitä niinku mietitään nyt, että tuolla on ihan joku peruskatsoja, joka tätäkin seurailee, niin mitä tämmöinen, jos puhutaan, että hallitus ei sinällään, jos ne ei reagoi tällaisiin, niin mitä tämmöinen kansalainen voi sitten tehdä, oli se opiskelija tai ei, mitä tämmöisessä tilanteessa teidän mielestä kannattaisi toimia nyt? No yleislakko. Yleislakko. Valtaa koulu, valtaa
mikä tahansa rakennus, mikä on tyhjänä, ilmoita, että tarvitaan tilaa ajatella, olla. Osallistu mielenosoituksiin, pidä ääntä, keskustele samanmielisten ja erimielisten kanssa. Ole solidaarinen muille ryhmille. Jep. Ole solidaarinen liitoille, ole solidaarinen opiskelijoille, ole solidaarinen. Ole armollinen nuorille ja näe itsesi niissä nuorissa, koska aika monet vanhemmat ihmiset jotenkin niin monesta asiasta, rahan käytöstä ja kaikesta jotenkin soimaa nuoria, eikä tunnu jotenkin näkevänsä itseänsä yhtään heissä. Hekin on ollut nuoria ja tehnyt kaikki omat nuorten juttunsa silloin. Niin, eli tämä maailmantilanne on nyt vaan jotenkin niin sikakaoottinen ehkä sellaista tai inhimillisyyttä, että me eletään meidän nuoruutta nyt tässä näiden asioiden keskellä. Niin, ja pitää muistaa, että vaikkei nyt opiskelijalla ikinä ole överi helppoa, niin kuitenkin nämä päättävät henkilöt hän on saanut opiskella paljon tukevammassa järjestelmässä. Jep. Niin ne on annettu ihan eri tavalla niin kuin yhteiskunnalta tukea opiskelijoita. Meidän valtiovarainministeri. Niin, eikö se ole ironista tavallaan, että ne ovat saaneet hyvän koulutuksen valtion niin kuin järjestämänä ja avustamana ja tukemana, ja nyt he ovat juuri sitä, mitkä ovat saaneet heidät sinne pallille asti. Niin. Niinpä. Tämä olikin aika turha. Itse asiassa mun mielestä näköjään onkin jo. Petteri Orpohan opiskeli 12 vuotta, että valmistui ajoissa. Ja Halla-aholla on vieläkin toimittamatta joku Ukraina-Suomi-sanakirja, joka piti tehdä. Minä olen ottanut sitä vuosikauden. Ennakkotila ja sekin vai? Joo. Minkälainen tämä nyt, kun puhutaan tälle politiikasta, mikäs teillä on tuolla teidän skenessä, niin mikä teidän semmoinen puolue? Puhutaan karttaa, että minkälaisia, mitä puolueita sitten siellä kannatetaan. Vasemmistoliitto. Ai, joo, vasemmisto. Free Paavo. Paavo Arhinmäki. Joo, Free Paavo. Paavo ei tehnyt mitään väärää. Aika vasemmistolaista kaiken kaikkiaan. Jokunen vihreä sinne on eksynyt myös, mutta tosi vasemmistolaista kyllä. Et ei sinänsä se analyysi ei kyllä mennyt ohikulkijoilta niin kuin, väärin, että siellä olisi jotenkin anarkokommareita ja vassareita siellä valtaukset täynnä, että ainakin meillä se pitää aika hyvin paikkaansa. Niin, mutta ei niin, eikö noissa laitoksissa yleensäkin ole aina vähän silleen enemmän vasemmalle kallellaan? Näin mä ymmärtin kyllä. Hervannassa ei, sehän on teekkareita täynnä ja sitten siellä on pari niin, arkkitehtiä niin, piti valtausta pystyssä siellä. Okay. Ja siis niin kun on myös tosi oikeistolaisissa laitoksissa ollut valtauksia. Tai en tiedä, niin. Analysoi teekkareita sen enempää, mutta valmistuvat parempi palkkaisiin duuneihin, niin lähtökohtaisesti varmaan. Pieni biitti teekkareiden kanssa tähän nyt pyristään päin. Joo, kyllä. Any day. Niin, ja toisaalta me puhuttiin ehkä vaan meidän niin kuin näyttelijän taiteilijan niin, puolesta. Niin, meidän kuplasta niin, vähän. Että se on taide, ihmiset on aina vassaleisää. Niin, no aika lailla joo, että näin. Mutta siis lukioitahan on kans vallattu, että et ei siis... Varmaan lukio jakaa omaa aika niin koko poliittisen kartan ympäri. Et en mä tiedä sitten, kuinka sielläkin varmaan valtauksille osallistuneet on ollut pääasiassa. Jep. Jep. Se on mun mielestä tosi hienoa, että me eletään tällaisessa järjestelmässä, jossa saa mieltään osoittaa ja ehkä jopa saada jotakin muutoksia aikaa, että ei tästä tarvitse kovin kauas mennä, että semmoinen ei ole kovin... Niin, onko lakko-oikeutta olla lakko? Ollaan jo. Poliittisen lakko-oikeuden ollaan. Joo, sillähän niin kuin vedetään ammattiyhdistyksen kädet vielä enemmän niin kuin solmuun. Että, vai niin? No. Et kyllä kohta kaikki saa tehdä töitä, sitten välillä syö ja nukkuu siinä. Tämähän menee siihen, että kohta tehdään kolme eri duunia. Niin se on kyllä ollut, niin kuin, mitä itse on ollut mielenosoitushommissa ja semmoisessa, että seurannut tätä hommaa, niin huomannut, että se lakkohomma on oikeastaan se melkein tehokkain ja ainoa, joka toimii. Että, niin kuin, että jos estetään sen toiminnan, niin silloin on pakko reagoida. Mutta sitten monesti on tuntunut sillä lailla, että jos on joku mielenosoitus, niin ne katsoo ne päättäjät vaan ikkunasta, että tuolla ne huutelee. Ei ne huomenna enää siellä huutele. Ja homma jatkuu. Niin. Mutta silleen, että on joku vipuvarsi, että pystyy estämään jonkun toiminnan, oli se sitten opiskelu tai tavaraliikenne tai mikä vaan, niin sillä se loppujen lopuksi tulee, kun se alkaa sitä rahaa menemään sieltä päättäjien porukoista, niin on pakko tehdä jotakin.
Niin, kyllä, hän, ne on ihan siis laput silmillä niin kauan, kunhan niiden elämä pyörii. Et ei... Niin paljon kuin tässäkin on ollut parin viimeisen kuukauden aikana näitä mielenosoituksia, niin eihän se siis, ei se liikauta heidän elämään yhtään. No ainakin herättää sitten pyörii. Keskustelua. Herättää keskustelua, jep, mutta se heidän elämä pyörii. Niin, jep, jep. Saadaan julkisesti nolattua joku keskisarja, niin se nyt on pieni poliittinen voitto, mutta niin. Mut ei se tunnu sitä tyyppiä häiritsevän, ja sitten hän on nöyryttänyt itseensä niin. Julkisesti. Haluatko niin. Kertoa tarkemmin? No just siis siinähän kun keskisarja puhuu näistä tekokyynisistä ja irtoihmisistä, niin... Joo, niin, joo, mä näin sen. Niin joo. Sehän oliko viittasi. Oliko sä kumussa siinä? Mä just tulin sanomassa kännissä, on kivempi käydä töissä. Se on niinku go for it, jos hän fiilaa sitä. Ja siis varmaan tulee vähän sen niinku rennompia päätöksiä sitten ainakin. Että... Joo, se oli joo. Mä näin sen klipin, se on kyllä aika. Itse teen duunia sekä hoitoalalla että sitten ammattikeittiössä, niin kyllä voi pikku siivua ottaa tietysti köykissä välissä, niin kyllä se vähän letkeämmin menee. Sinänsä ymmärrän kyllä keskisarjan tämän valinnan. Tosin mä en noin kännissä ole koskaan ollut. Mä en tiedä mitä sille on käynyt, että se on jotenkin niin kuin mennyt tosi silleen niin kuin... Jossakin vaiheessa oli joku historioitsija ja niin kuin suht asiallinen, mutta joo. Sitten en mä tiedä, että onko... Että keittoa lähtenyt menemään, vai onko se lyönyt päänsä? Vai onko se nyt PS tekeekö se niin tommosen? Niin, vai onko se sitten vaan ollut asialliseksi naamioituu semmoista rasismia, mikä hänellä on koko ajan ollut niin. Taustalla kuitenkin. Ehkä ne on leikannut niistä ohjelmista aina ne pahimmat. Niin, niin kyllä. Mutta nyt kun ei ole leikkaajaa paikalla, niin se on niin kuin sitten suora lähetys. Mutta tarkoitus Henri sitä, että sen rikoshistoriaan liittyen niin hän on tehnyt hyvinkin mielenkiintoista hommaa kyllä silloin takavuosina. Joo. Ai jaa. Joo. Silloin kirvesmurhaajista ja Kyllikki Saarista ja tällaiset on kirjoittanut kirjoja. Että ne on ollut... Ai niin olikin ja se... Ne en mä tiedä, meikö mä. En mä ehkä mene siihen sen enempää lähde leimaamaan henkilöä, että tuota. Menemme eteenpäin. Että mitä sitten eli mitä sitten no, eikö mä sen suoro itse mä mennä sen pelaa syvämpää oli se vetämä sen joku ihan en mä enää mä tuliks sille sitä ihan havahdut ei saatana mutta nyt jarruttaa no Aano Turtiasta käyty kuitenkin täällä läpi myös niin ehkä se riittää siihen niinku joo se minuutti niin mitäs teidän ikäpolvea kun jotenkin nythän tämä kuluneen vuoden aikana just nimenomaan tuo rasismi, mitä nyt ollaan sivuttu, mutta miten teillä, kun te edustatte kuitenkin eri sukupolveja kokonaan päättäjät tai me, miten se näkyy tuolla teidän ympyröissä tuo niin kuin herännyt rasismikeskustelu? No siis ainakin meidän valtauksillakin KV-opiskelijat, niin kyllä he koki, että niin kuin rasismin määrä on lisääntynyt ja niin kuin varsinkin semmoinen niin kuin pelko siitä, että niin kuin mihin tämmöinen niin kuin viharetoriikka johtaa, niin kyllä se on ollut ihan huolenaihe. Ja meidän valtauksellahan noudatettiin turvallisemman tilan periaatteita. Että siellä niin kuin saatiin ainakin luotu hetkellisesti semmoinen turvallisempi tila KV-opiskelijoille. Että se on ollut niin kuin silleen konkreettisesti näkynyt. Itsehän en osaa rasismikokemuksista niin kertoa. Tarkemmin. Minua kiinnostaa tavallaan ne asenteet, että kuinka paljon niin kuin, tavallaan suomalaisten, että meidän näkemys on jo aika selvä, mutta sille, että miten niin, tuo hallitus ja suomalaisten, rivisuomalaisen näkemykset, että onko ne kuinka lähellä toisiaan ylipäätänsä, vai pistelläänkö ne ihan omiaan siellä? Eikö se joku tutkimus ollut, että tämä on sinne persupuolueeseen aika paljon keskittyvä tämä rasismi, että se poikkesi muista puolueista ihan kokonaan sen. Suhtautuminen siihen rasismiin heillä. Ja meillä oli tämä teoria kanssa siitä, että kokoomus on käyttänyt tätä niin kuin savuverhona. Joo, kyllä, kokoomuksen politiikassa. Ollaan mekin puitu täällä kaikenlaista. Joka ohjelmassahan tässä seuraillaan aina, mitä on meneillään. Mutta niin kuin toi opiskelija justiin niin kuin kiinnostava vaan, että miten, mä en osaa nyt jotenkin pukea sanoiksi sitä, mutta just se, että mitä tällä kaikella halutaan nyt saavuttaa, on mulle tosi suuri mysteeri. Niin ja siis yksi semmoinen mielenkiintoinen havainto, mikä oli vähän aikaa sitten, että muukalaisvihaa on eniten semmoisissa paikoissa, missä ei juurikaan ole niin kuin ulkomaalaisia. Joo, totta kai. Niin silleen
tai tuolla kun KV-opiskelijoiden keskellä on, niin mulla on pelkästään hyviä kokemuksia ulkomaalista opiskelijoista ja ulkomaalista ylipäänsä, niin se on aika inhimillistä, että mulla on niin kuin saman tien niin kuin positiivinen mielikuva. Mutta jos ehkä se on just joku ihmisten tuntemattoman pelko, johon sitten perussuomalaiset vaikka vetoo, mutta tämä on ehkä vähän jo oma analyysi vaan. Joo, mutta sitähän me tää jauhetaan. Täällä ei tarvitse olla vertaisarvioitua tietoa. Onhan kaikki sitäkin. Ei se hallitustakaan tunnu estävää, että ne voi niin puhua mitä tahansa, niin miksi me ei? Vaikka me ollaan asiallisia ihmisiä, niin ollaanko me jotakin, mitä me nyt ollaan missattu eikä olla osattu kysyä tai ottaa esille tässä aihepiirissä teidän mielestä? Jäikö jotakin käsittelemättä tai? Tai jos on jäänyt vielä loppukaneettia tällaista? No ehkä se, miten voi sitten tukea opiskelijoita tässä liikkeessä, niin ensinnäkin kiva, että päästiin tänne vieraaksi. Että voidaan samalla mainostaa, että tunnin leikkauksia vastaan ainakin rekryy. Mä uskon, että kaikki valtaukset rekryy, joilla toiminta jatkuu jossain muodossa. Että tervetuloa toimintaan mukaan opiskelijoille ja sitten olkaa solidaarisia opiskelijoille, kun näette, että jossakin on valtaus, niin menkää morottaa. Että se nostaa henkeä huomattavasti, että ihmiset käy toivottaa tsemppejä. Jep. Se on niin kuin ehkä. Onko teillä joku semmoinen, onko teillä joku somekanava tai joku tämmöinen kanava, missä kiinnostuneet voi seurata projekteja? Kaikilla valtauksilla suurimmalla osalla ainakin on niin kuin omat somekanavat. Ja oliko joku, jossa oli niin kuin monta samassa? Ainakin noita lukiovaltauksia oli jossain niin kuin yhdessä. Oliko se opiskelijarintama? Opiskelijarintama niin, taitaa niin, olla. Se on ainakin Instagramissa. Sitten valtauksia löytyy niin kuin sen koulun nimellä yleensä. Kyllä, ja sitten kun löytää yhden kanavan, niin siellä ne seuraa toisiaan melkein kaikki. Sieltä löytää kaikki mielenkiintoiset ja oppilaitoksen nimeä kun hakee, niin näkee siellä sitten. Ja oli semmoinenkin kyssäri vielä, että oliko siellä näitä valtauksia kriittisesti suhtautuvia sitten? Oletko sitten törmännyt sellaisia? Meidän valtauksella ei kyllä tullut mitään kritiikkiä sinne paikan päälle. Varmasti siis omissa piireissään ovat jotkut puhuneet, mutta ei ole meidän korviin kantautunut. Joo. Se siis niin, ei somea lasketa, vaan todellisuus. Joo, niin. Siis ei, se oli pelkkää vihreät valoa koko oppilaitoksen henkilökunnalta ja kaikilta, ketä silleen kohtas. Me ei ainakaan ei tullut mitään paskaa. Tosi hyvä kokemus. Niin. Meidän Tampereen keskustakampuksella oli tosi hyvä ilmapiiri, että meillä oli siellä opettajat proffat oli myös hengaamassa siellä meidän valtauksella ja saatiin sieltä kyllä, ja ylipäänsä siellä ei ollut mitään niin kuin semmoista häiriöä, mutta sitten taas Hervannassa ja Tamkilla, missä oli pienemmät valtaukset ja vähän erilainen sitten demografia, joka siellä opiskelee, niin siellä oli sitten vähän huutelua ja muuta semmoista ikävämpää, mutta siis sitä isommat propsit vaan niin kuin tyypille, jotka järjesti siellä sitä. Jep. Tämä kiinnostaa, että millä sitä voi nyt ylipäätänsä kritisoida? No siis, mitä sä menet huutamaan niille tyypeille? Menkää töihin. Niin, tämä on se klassikko. Se on aika kekseliäs mun mielestä. Aina se ja viimeinen töihin. Just näin. Meillä on työvoimapula. Ja sitten halutaan kannustaa muitakin kansanopistoja ottamaan kantaa, koska me ollaan kovin yksin. Onkohan nyt kaksi kansanopistoa ottanut kantaa? Niin. Jep. Niin vaan, että näkyvyyttä sille sektorille, koska se on tosi tärkeä. Kyllä. Koska kansanopistot on ottamassa melkein koviten kyllä siipeen tässä hallituksen kusisesta politiikasta. Niin. Ja solidaarisuutta kansalaisopistojakin. Niin ja tuo solidaarisuus on kyllä hieno sana, kun tuntuu, että se olisi nyt nykypäivän politiikassa jotenkin kelata, että otetaan miestä mäessä, että kaveri ei jätetä. Niin se on, niin kuin tuntuu, että se. Et itse oma kokemus, että onko se mun kuplani vääristynyt, mutta just toi, että ihmiset kyllä on paljon myötätuntoisempia ja valmiimpia jakamaan omastaan kuin nyt se, mitä mä koko ajan uutisista luen. Niinpä. Että jotenkin, miten helvetistähän on päässyt. Se oli se rikkaiden solidaarisuusvero, niin eikö siellä ollut niin, että ne rikkaat ei edes halunnut? Joo, näin. Tämäkin. Että se oli vaan rikkaat niin, kannatti sitä veroa. Niin. Tai siis ei vaan halunnut niin kuin luopua siitä. Niin, solidaarisuus. Niin, nimenomaan. Mutta hei,
me joudutaan nyt pikkuhiljaa päättelemään. Kiitos teille oikein ei, paljon. Kiitos, kun jaksoitte tulla. Kiitos, että saatiin tulla. Todellakin kiitos, että saatiin alusta. Terveisiä saa lähettää loppuun nopeasti, jos jotain tulee mieleen. Ja sinun mainoksesi tässä. Kiitos tunnin leikkauksia vastaan kaikki upeat järjestäjät ja etenkin kaikki Tampereen lukiolaiset ja kaikki lukiolaiset, jotka ovat valmiit kouluja. Ihan vitun siistiä. Kiitos Laiksen kaikille valtaajille ja kaikille kansanopistolaisille ja jos valtaatte ja otatte kantaa, niin kiitos. Kiitos kaikille Suomen koulujen valtaajille. Upeata työtä. Ilman räystyvät sinun mainoksesi tässä. Jakso 14. Jakso 14, painakaa kaikkiaan nappeja. Nappeja siellä ja kahden viikon päästä meillä on erikoisjakso, varoitan jo etukäteen. Ainahan meillä on erikoisjakso. Siis vielä. Vielä erikoisella. Ehkä normaali ja sillä tavalla erikoisella. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Siis kun tuntee, et keksis jotain hassu. Kemiat ei kohtaa, siis kehittelee roska. Mitä hyvä peli, perkostot ei voi loppaa. Levelit on eri, setelit on pelis. Levenä kun menit, menetitkö pelin. Astu hetkeks meikä saappaisiin, niin jalo kiippaa. Et ei oo kiinni hinnas, täällä on kaikki ilmas. Älä väärästä lintas pintaa tolle. Älä säädä ilman pinkkaa, okei? Kemiat ei kohta, niin kehittele roskaa. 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 Ei mitään uutta, kun ollaan huutamastu suuntaan antavana. Muutaman muun takaa suunnataan sinne, missä ei oo mitään suuntaa. Mut jos suunnalle ei oo väliä, niin ei oo millään muulkaan. Näkemykset, elmu, kelmua ja spiroksia. Keskel heteron normatiivista dystopiaa. Hukkaan taustan astu vailla.